Mie on siellä katolla. Joo, mie tiiä. No aika hyvin kävi, et siellä sit jää vaan yks pysty. Joo. Ajaanko sen taas nää binitteet? En tiedä mitä, en aina kattoo mitä tässä. Otta se oma devos takas. Nyt tipahtaa tuohon palikan päälle, kun päälle. Pääseekään. Jos tota, tulee semmonen niinku tilanne, et... Siis, tää on vielä sallittu paikka, tää ettei edes kuole vittu. Kunnon bugi. Joo. Kato. Let's explore this way. Mika katoo ylöspäin. Mitä vittuu? Joo joo, sinne päästäst. Okei. Okay. Dropshipit. Onko tuo mitään luuttia tällä tavalla? Me jää tänne kopeliksi. Tähän tulee varmaan alue. Ihan hauska. Joo. Aha, nyt me kuolisi. Okei. Okay. No ei me päässä hakee siltä. No. Ei ollu sitä mittaria siinä. Niin, eli se oli bugi, et siinä ei vaan ollu sitä mittaria. Joo. Koska minulla oli se mittari. Ah, minulla ei näkynyt edes.